Se on Koskiluoma itse täällä kuuntelemassa pitkästä aikaa Penaudio Xenia Signaturea. Ja Linnin Magic DSM 5, joka on aikamoinen kone itse asiassa verrattuna edeltäjäänsä. Selkeästi jotenkin analogisempi ja niin kuin lihaa luiden ympärillä ja sellaista elävyyttä tarjoilee. Pyydä kotitestiin tai tuu tänne jossain vaiheessa kuunteleen, kun ehdit. Arvaa mikä bändi, joka soi tässä. Ei saa katsoa Sasamilla.